Minä nimeni on Chan Pyae. Why is you the Lu? Tai Puhuminen. Minä olen kolme kuukautta. Kolme kuukautta yksi poikis. Minulla on iso perhe. Minulla on isä. Mina amati on Cyrus Hodaya. Mina olen very to look your Cyrus Hodaya. Nyamarista. Mina olen koto isen nyamarista. Also, Thai masa lu back of the. Mina harustan on music in kunte dua. Kiitos.